No niin, nyt on Merry irti. Siinä kun ottaa lähestöltä kiellon ja hyllyn, niin siinä käsijarru ja karstat poltettu ylimääräistä poikata, mitä Juvalla rata teki liittyä loppuun asti. No niin, ja nyt taas kuuluu. Elikkä Akkuri Ikkaranpää joukkueesta Mari Rauhala ja Kiva Makkaan. Eikä on vielä, onhan se. Hän on muuten lakottunut, ne oli joukkueesta, eikö ole? On. Siellähän oli jo. Tää on niin saman näköisesti menee sekaisin tässä Ampaa ja Sormi Jääskelällä. Lakottanut ovat Joone, Mukkela kuin Lakana. Se on. Ja sitten Lammaspiskit, Samen Boys ja Uneksia Selkki-joukkue. Ja Selkki-joukkueesta löytyy Nodoista eniten. Rolfojen lisäksi Selkkejä on 1, 2, 3, 4 ja Kromfoja on 3 Kromfojoukkuetta. Ja heittelevät katsotot siellä lentää nyt ja Palosaarella alalla. Ja täällä jo Pison avaajasjoukkueella lähti viimeinen pari uudistaa ulos. Sen jälkeen taitaa olla pari joukkuetta jäljellä ennen tätä iltapäivän kulkuja. Ja Selppimää hengähtää tuolla Appajalla. Alaskieminen viikkoammin tuleville sanoimille pitäisi kontaktia katsoa ja sitten pitää kutsuja äänestä päästä ja siinä on julkia ja